tuli ihan sairaan hyvä. Oikeesti. Mä oon miettinyt, kun kävin eilen tuolla kävelee. Tuossa on meidän lempikauppa. Siis eläinkauppa, tiedätkö sä? Sieltä voi ostaa ihan niin mahdollisuuden, joiden kanssa me voidaan leikkiä joka päivä. Mutta ei me voi enää, kun sä menit jonnekin muualle. Se oikeesti. Aina eläin voi nykyään leikkiä, niin se on kuulunut myös syyttämästä asti.